fantastista. Käännä vielä profiili vähän niin näkyy. Kyllä. Halvin kartta on se. Eikö se nukkuu? Se on tosi kiltti. Se oli ainakin viime tosi avulias. Vaikka mä en osannut tehdä yhtään mitään sen kanssa. Se antoi putsata kaviot ja harjata joka paikasta ja se oli niinku tosi semmonen. Sä tajusit, et mä en tajua. Kaikki siis tulee. Joku talli.